Noniin, Veikkausliigan leitissä tilaisuus. Rovaniemen Palloseura vastaan IFK Mariehamn. Päättynyt hetki sitten vierasvoittoon 0-3. Paikalla päävalmentaja Peter Lundberg. Kukvel. Kukvel. Aamallinen. Hyvää iltaa. Hei do. So, we start Anu Joen. In hurry, so we take a quick comments from Peter Lundberg. It was a dominant game. How did you see that game? From your side. Yeah, I think Rops is a very good team. I think they're in good shape. I think they've been better and better during the whole season and developed their game, and their players are getting better and better, especially their younger players. So I think we had a lot of respect for Rops before this game, and I think, even though it sounds strange losing 3-0, but I think still that Rops played a good game. But I think we defended very well today, and only conceded like one or two chances during the game. And so if you look at the chances, the big chances in the game, I think we deserved the win because we had quite many good chances, and we were effective in the right right moments today as well. So I think it was a good away performance from us against a very good team. Yeah, okay. Well, that was a quick summary. So we'll take press. I can stay for a while. Yeah. Okay. Sitten me siirrytään päävalmentajan Juha Mariseen. Etenkään 0-3 tulos ei ole ihan se, mitä lähdettiin hakemaan, mutta oliko IFK tänään maalin verran parempi? Oli. IFK näki alusta asti, että pelaavat tuota noin europaikoista, pelaavat mahdollisesti mitalleista, ja oli semmoinen miehekäs, kompakti joukkue. Peter on tehnyt hyvää työtä, että mestaruusvuoden jälkeen on ollut aika vaikeaa. Siinä oli vaikeakin jakso ollut heillä, mutta mukavasti ovat nousseet nyt kuitenkin tuohon kisaan mukaan. Ja tänään he olivat selvästi meitä parempia. Me ei valitettavasti tänään meistä ei oikein ollut. Meidän peli alkoi niin kuin katastrofaalisesti, että keskuspuolustus suorastaan muni sen maali. Että se oli semmoinen niin kuin toppareiden yhteistyö, mitä mä en toivoisi ikinä elämässäni näkevä, että se tapahtui siinä ensimmäisen minuutin aikana ja tuotti sen maali, ja se aiheutti myös sitten todennäköisesti se oli se asia, joka aiheutti sen, että meidän keskuspuolustuksen eessä kangaskolkka oli kyllä niin kuin todella vahva. Jos verrataan edelliseen peliin Mariehamnia vastaan, niin me haluttiin puolustaa sitä aluetta oikein kovasti, mutta että ehkä tuli se epävarmuus siitä eka minuutin harhasta, ja kangaskolkka oli kentän niin kuin voimahahmo. Hän pystyi tulemaan oikea-aikaisesti siihen pelaamaan omalle joukkueelle, ja me ei oikein pysty häntä haastamaan. Ja siinä se pelin kääntäminen tapahtuu siinä meidän puolustuksen edessä. Toisessa päässä me keskiteltiin muutaman kerran vaarallisen oloisesti, sen tuli matalia keskityksiä maalille, mutta niin tilaa ei löytynyt. Joo, kyllä siinä on siinä niin kuin pelikäsityksessä vielä niin kuin tekemistä, että milloin lähdetään ja milloin mennään ja minne mennään. Että ei me oikeasti vaarallisia. Kyllä mä Lassi Lappalaisen peli on aika innostunut siitä, koska hän oli niinku sellainen kokonaisvaltaisesti mukana. Koko kropasta näki, että hän oli niinku siinä pelissä sisällä, mutta kaikki muut oli niinku vähän sitä sun tätä. Että jos kerrankin tulee FC Barcelona kattoo saatana meidän pelaajia 100 vuoteen eka kertaa Suomessa, niin toivoisi, että silloin oli onnistumisia enemmän, mutta ei vaan. Niinku. Tarvitaan tuohon onnistujajoukkueesta. Lassi Lappalainen oli mun mielestä semmoinen kuva hänestä, että hän oli koko ajan siinä pelissä mukana, oli vahvalla itseluottamuksella ja pystyi reagoimaan nopeasti tilanteeseen, mikä sekin osoitti, että hän oli niin kuin sisällä pelissä. Sitten mennään suoraan lehdistöön, niin pääsee Petterkin pian lähtemään tästä. Puhut jotakin Barcelonasta. Oliko täällä jotain Barcelonasta? Risto voi kertoa, mä en kerro. Sulla muistissa aikaisemmilta vuosilta tuomusta, että puolet avauksen miehistä lähtee kesken kauan peisiin. No ei oo, ei kyllä se on niinku
ei sitä varmaan Rovaniemellekään tapahtunut, eikä mulla, että se nyt on, tämä vuosi on ollut, tämä vuosi tiedettiin, että tämä on hyvin haasteellinen, meille niin kuin luvattiin vaikeuksia, meille luvattiin haasteita, niitä tuli niin kuin jopa niin kuin ylimääräisiä kauden aikana, mutta sekä seuralle että tota, no niin pelaajistolle ja joukkueelle, niin kiitos siitä, että me ollaan selvitty siitä niin kuin pää pystyssä. Me ollaan selvitty mun mielestä jopa erittäin hyvin siitä, kun ottaa huomioon sen niin kuin lähtökohtatilanteen ja sitten ne vielä ne vaihtuvat tilanteet, mitä kauden aikana on tullut. Että joskus tulee semmoisia, ei sitä kannata niinku semmoista niinku isoa numeroa tulla, joskus on vaikeuksia, ei voi semmoista optimaalitilannetta olla, että kaikki on niinku hyvällä mielellä ja kaikilla on rahaa ja kaikki voittaa mestaruuden. Semmoista ei ole missään tapahtunut. Ei sunkaan uraa aikana tämmöisiä hetkiä käyttöön. Mitä te? Ei sunkaan uralle osunut tosiaankaan tämmöisiä. No ei ole tämmöisiä, kaikenlaista tietenkin aina pitkässä matkassa tapahtuu, mutta ei tämmöistä ole. Mutta tämä, niin kuin sanoin, niin tästäkin selvittiin. Ja jopa sillä tavalla, niin kuin, että pikkusen ollaan ylpeitä siitä, että tämä homma on selätetty. Toivon vaan, ettei niin kuin tämmöistä vastaavaa myllerrystä ei tule toista kertaa, koska sitten taas niin kuin riskihän tämmöisessä on, että siellä sitten joku alkaa toimimaan epäloogisesti, tai alkaa provosoitumaan asioista ja sitten alkaakin tapahtua jotakin niin kuin ihan hallitsematonta. Tällaisia tapauksia on paljon nähty. On, niitä ihmiset on erilaisia, mutta että mun mielestä tässä niin kuin kokonaisuutena oli sillä tavalla, että tässä ei, niin kuin, ketään ei ole kusetettu ja ketään ei ole jätetty niin kuin oma onnensa nojaa, että tässä tilanteessa tämä tuli hyvin selväksi joskus jo viime syksynä ja niin kuin, tähän on niin kuin sitoutuneet kaikki ihmiset ulkopuolella tai seuran johto ja seuran pelaajat ja taustat. Ollaan kaikki oltu tässä mukana ja tota, se on mun mielestä niin kuin semmoista hyvän työyhteisön tekemistä. Ja tietenkin tästä voisi ajatella, että kun tästä nyt on selvitty, niin kaikki tässä niin kuin tämän kokeneet on niin kuin nyt viisaampia ja fiksumpia ja todennäköisesti niin kuin pystyy ennakoimaan jopa tämmöistä tilannetta aikaisemmin. Tuliko tuossa Stavistilla kortti? Tuli. Kiitos.